J.P. Chenet Ice Edition. Tää käy mukavasti kaviaarin kanssa. Varmasti tähän uuteen listaan kyllä ihmiset tulee tykkää. Kyllä joo, tätä me tilataan joo. Joo, siitakesieniä, ankarintaa ja karpalosnitsel. Semmonen 49 €. Ois olla aika sopiva, jos olisi puoli ilmasta Helsingistä tohon hintaan. Hei, pitäisköhän mun muuten soittaa niille edellisen kesän kesäpojille, että nyt on kunnon ruokaa Kievarilla tarjolla. No morjesta, se on AJ tässä Kivisalmen Kievarilta, terve! Joo, kuule ois Kobe, härkää, angusta, hummeria, kaikenlaista tämmöstä uutta tässä listassa, niin kiitos kun poikia tulla vähän testaa, että mitä oikea ruoka maistuu. Joo, no hyvä. Joo, nähdään. Jes, moro. No morjesta! Tehän nopeasti tulitte. Kiva juttu. Jos sä oot täällä, sä kuulut meihin.